Moikka! Mä olen Lahtisen Sala Deematista ja mä kerron teille ilmastopalapelin esittelyvideoilla, mistä ilmastopalapelissä on kyse ja kuinka sen pelaamisessa pääsee alkuun. Ilmastopalapelissä on 6 pelivaihetta. Hiilijalanjälki, vähähiiliset teot, elämäntapojen suunnittelu, minun kokeiluni, toiveet sekä kokeilu. Kaikkien pelivaiheiden läpikäyntiin kuluu noin 50-75 minuuttia. Hiilijalanjälki. Ennen pelin pelaamista kannattaa selvittää oma hiilijalanjälki esimerkiksi Sitran elämäntapatestillä. Kun hiilijalanjälki on selvitetty, se merkitään pelilaudalle minun hiilijalanjälkeni merkeillä. Merkitseminen tapahtuu rajaamalla pelilaudalta omaa hiilijalanjälkeä vastaavaan kokoinen alue. Oman hiilijalanjäljen sisään on jäänyt nyt vuoden 2030 tavoite, eli 2,5 tonnin kokoinen hiilijalanjälki. Vähähiiliset teot. Tekoja on tarkoitus valita sen verran, että päästään pelin tavoitteeseen, eli saavutetaan 2,5 tonnin kokoinen hiilijalanjälki. Tekojen valinnassa tulee huomioida, että ei valitse sellaisia tekoja, joita tällä hetkellä jo tekee. On myöskin katsottava tarkasti, ettei valitse sellaisia tekoja, jotka vähentäisivät omaa kulutusta miinukselle. Aikaa elämäntapamuutoksen toteutukseen on vuoteen 2030 saakka. Kestävien elämäntapojen suunnittelu. Kun vuoden 2030 tavoite on saavutettu, voidaan siirtyä seuraavaan pelivaiheeseen. Pelilaudalle kerätyt teot kootaan omaan pinoon ja loput merkit voidaan asettaa takaisin pelilaatikkoon. Tässä vaiheessa pelilauta käännetään ja nyt on aika miettiä, milloin valitut teot halutaan toteuttaa. Esimerkiksi, mitä tekoja voisi tehdä jo nyt, mitä ensi vuonna ja mitä lähempänä vuotta 2030. Valitut vähähiiliset teot asetetaan halutussa järjestyksessä aikajanalle. Minun kokeiluni. Kun tiekartta on valmis, perehdytään tarkemmin niihin tekoihin, joita voisi kokeilla heti. Valinnassa auttaa toimintakortit, joiden kysymykset opastavat valitsemaan kokeiltavat teot sekä pohtimaan, mitä tekojen toteuttaminen vaatii. Toiveet. Pelin 5. vaiheessa näkökulma avaretaan omista teoista yhteiskunnan eri toimijoihin. Toivekortit opastavat pohtimaan, mitkä tahot voivat helpottaa ja nopeuttaa toteuttamaan tiekartalle valittuja tekoja. Pelaamisen jälkeen toiveet kannattaa lähettää eteenpäin sopivalle taholle. Näin voit omalta osaltasi osoittaa, että kestävät vaihtoehdot kiinnostavat sinua ja niistä olisi hyötyä. Kokeilu. Pelin 6. vaiheessa on aika irtaantua pelin parista omaan arkeen. Nyt toimintakortilla valitut sekä tiekartalle valitut teot voi ottaa todelliseen kokeiluun. Voit asettaa itsellesi eripituisia tavoitteita ja seurata edistymistäsi esimerkiksi laskemalla hiilijalanjäljen uudelleen, vaikka puolen vuoden tai vuoden kuluttua. Lisätietoja pelivaiheesta ja pelin käytöstä esimerkiksi opetuksessa löydät pelin mukana tulleista oppaista sekä nettisivuiltamme.